Vai varma. Ei! Älä nyt rupee hulluttelemaan, hyvä mies. No vittu. Yep. Wait a minute, there's someone moving around down there. Possible Batman spot, tracking Dawkins. Negative, stay to your assigned patrol. If Firefly spots your target, he can set up his bombs. Roger that. Okie dokie. Nopeasti. Hui. Missä motherfucker? Tähän poliisin työstä helpompi. Lasketaan miesparka alas. Noin. Noni, vittu sori, taas tää kauhea keskittymishiljaisuus, mä yritän parhaani. Oi oi, noni hyvä mähmäni. Mutta on kyllä mielenkiintoista kuunneltavaa siis sillä niinku, että sillä niinku, oi vittu mähmäni. Noni. Nyt putoo jätkät. Pois! Okei, no niin, tilanne ohi, tauko paikalla. Okei, lisää pommeja. Eiks tää on nyt kolmas? Onks mä nyt ihan väärässä? Sitten on enää yksi. Oliks tää vika? Ei tää vissi vika ole. Juu. Sori. No niin. Smoldering. Ei mitään tietoa, mitä se tarkoittaa. Taas kun mä sain leveli. Triple Batrang. Ei huono. Only one more bomb to go on the opposite end of the bridge. Okei, missä suunta mä nyt mä? Tonneko? Ei. Ah, no, kai mä menen sit tonne.
Kai mä menen sitten tänne näin. Sir, I have those fire door codes you asked for. Okay, I'll call you when I'm at the door. I also thought I'd let you know the hostages you released have escaped. They're telling tales of a hero who saved their lives. I'm not looking for praise, Alfred. I figured you'd say that. Would it kill you to lighten up a bit, sir? I want to see the look on the cop's face when I blow this bridge to Christmas future. He's burning vehicles now. Half the bridge is on fire. Keep your distance. Don't provoke him. The bomb squad is nearly here. We need to get to that last bomb before Gordon and his men force Firefly's hand. Okei, päästäkö mä täältä? Varmaankin. Joo. Maybe. Toivottavasti. Hyvä määhämäni. Sä oot äijien äijä ja haiset tonnikalalle. Sun viittaa on... Voi vittu. Seuraava save mä voisin lopetella. We should radio Firefly and let him know the bat's here. We don't know the bat's here yet, and Firefly will burn us to a crisp if we're wrong. Let's wait till we're sure, huh? I'm sure. Who else can do this? I don't know, like the National Guard or something. Oh yeah, yeah. But maybe it was Santa Claus and his army of angry reindeer. Fine, you're probably right. But let's just look around for some proof before we go calling it Firefly. That's all. Kukaan ei yhtään ihmettele, että on niinku kesken lauseen niinku vaan sillä, että haa? Ei, mähmäni, ei, sä oot tuhuma. All northbound trains are experiencing significant delays. Thank you for using the GTC. Okei. Fuck. Noin. Noin. Ei mitään nokauttia, on kunnolla turpaa. Defused three of the four bombs as soon as I defuse the final bomb. We're breaching now. You're too late. Alfred, open the fire door. As you wish, sir. Yes, kiitos. Kuinkahan pitkällä mä oon tätä peliä, kiinnostais tietää. Onks tää niinku, siis onko tää kuinka paljon vielä jäljellä? Mitäs täällä? Ei kiinnosta, ihan sama. Tää tehdään näin, lopetellaan sitä kun vikapommi on purettu. Sillä me lähdetään. No varmaan. Firefly will pay for this. Vittu sehän lähti. Noni, hyvä. No! Just
Noni perkele! Noni! Nyt mätkitään! Noni! Eipä oikeastaan. Ja päähän. Ui saatan. Ai ai. No niin. Fuck. Ai. Oi saatana. Hyvä määhä meni. Ai. No ei varmaan. Okei, siis eka, teeks mä eka näin? Oh! Noni. Oi saatana. Noni. Lisää. Jes, pats pittiin. Oh! Noni. Vedä sitä pats pittiä sekin homo paska. Vittu, kenen puhuttu? Vedä! Hui! Perkele! Okei. Mihin nyt? Joo, sinne. Selvä. No, tuu nyt helvettiin päät, mä niin...
No koita nyt totakin väistää vittu. Se kun nää kuvakulmat on ihan vitun perseestä. Joo, hyvä. Hyppää sinne vitu luoppa. Nää kuvakulmat on kyllä ihan perseestä. Nää on niin perseestä. Joo, joo, joo. Selvä. Joo. No. No liikun. Juu, kiva. Hiljaa. Jes. Oh, saatana. Noni. Shit! Ei vittu, mä kusin ton. Ei perkele, mä olisin varmaan voittanut tää. Ei saatana. Ei saatana, mä menin ite ryssiin, se mun olisi pitänyt ampua pätklavilla, mutta ei. Mä vaan intoilen liikaa. Ei mä mähmän, en mä voi. No vittu, mulla on full helat taas. Ylös! Heitä mähmäni tahana! Nousen nyt! Vittu! Heitä, heitä! Heitä! Vittu, vittu! Ihan väärin toi. Batarangi! Noni! Näpy, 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 näpy! Kyllä pitää välillä vaihtaa kättäkin taas näpyttää. Shit. Yeah, I think so. So do I. Patarangi. Never. No okei, sori. Pieni kiljaisu pääsi. Ylös! Mitä vittua? Hyvä. Möniä! Patarangi! Ei ku klavi. Lopu se vittu klavi! No niin, hyvä. Huhhuh, vittu mä sen kustatoin jo. Mä meni! Ai! Akkaa nyt saatana sä ei. Eikö ollut siinä? Ei vittu, nyt mä en saa kusta tätä. Fuck. Okei, valmiina, valmiina. Onko ohi? Jes, on ohi.
Jes, se on ohi. Ai perkele mun kädet. You need a new hobby. Ai vittu, se on ohi. Mun kädet on ihan riakaleinaa. Ja siinä se roikkuu. You mean the bat? Don't give him too much credit. Something tells me that if you hadn't given the bomb squad the breach order, this bridge would be at the bottom of the river. Get him out of here. Eh. Ai Batman. Tiellä se on. You didn't listen. I'm not big on taking orders from wanted men. I'm not big on taking orders from cops. I should have gotten to that last bomb. Yeah. And I should have given you access to that security door. But between the two of us, we covered it pretty well. No, mähmäni vaan kato. Ei niinku pitäisi ikinä kääntää selkää mähmänille, että... Kurkkautunut toisen suuntaan, niin mähmäni on kadonnut. Alfred, I am in your house. Bruce, Wayne, come Bane. On. Say your goodbyes. Once you've had time to turn grief into anger, then you'll be ready to face me. Niinkö? Alfred perkele! Ai vittu, tekee kyllä kädelle höpöpsaa lepäillä. Alfred! Alfred! My detective vision is down. Hang on, Alfred! Alfred! Missä se on? Bane damaged the computer. I need to restore detective vision. Miks mä ois oikeeseen suuntaan? En. Missähän se on? The computer isn't working. I need to restore detective vision before I can find Alfred. Mistä se tehdään? Täältä. Älä nyt sen päälle kiipeä, sekin hölmö. Okei. There, that should do it. Okei. Alfred! Alfred! No. Alfred, can you hear me? I'm going to get you out of there. Alfred. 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 Alfred, you can't. Don't add me to the weight you carry. Ei se, no mitä se voi olla kuollut, jos se on muissakin osissa? Ensin perhe, sitten Alfredo. No! Ai vaan. Alfred perkele! Come on, damn it! Hengitä, saatana! Alfred, pörkölä! Bruce Wayne. Miksi on Bruce Wayne eikä Batman?
Batman on kyllä kova ja sitä mitä. I know I haven't always been supportive of what you do. But I understand now. Go. They need you out there. I can't defend Gotham. I can't even defend my own home. Master Bruce. Master Bruce, don't be angry. Master Bruce, now is not the time for doubt. I can't do it. I can't stop them. No, you can't. Not on your own, but it's high time you realize that you are a man, not an island. And a man's strength comes not from just brawn and intelligence, but also from his allies. C1 alert. The Joker has escaped from his cell and is leading the riots at Blackgate. Repeat, the Joker has taken over the entire prison. Multiple casualties, multiple hostages. Again, we have lost Blackgate. Captain Gordon is calling on anyone, anyone for assistance. They need you. No. They need us. Tuo oli ihan paskana tuo raunioissa, nyt se on taas ihan ok. No, joo, se elää. Olisi ainakin pitänyt pienen tauon, mä oon tästä niinku pelannut putkeena ja kauan mulla rupee olemaan perse aika hellänä, joten hehehe, en kerro miksi. Mutta hei, ei mitään, metsi kiittää ja kuittaa tältä erää ja katsotaan sitten taas toinen kerta Mähmänin parissa, se on moro. No niin, hyvä YouTube, nyt on aika taas jatkaa Mähmäniä ja otetaan tää leveli nyt tähän heti kärkeen. Mikäs tää on? Ne. Mikäs tää on? Tobacco man. Okei, okay, otetaan tomman. No, jatketaan Mähmäniin. Mähmäni, oi saatana. Ja mä tosiaan kuulen, että tätä ei enää hirveän kauan pitäisi olla jäljellä, joten tota... Joo, osu siihen pitu keppiukkeli. No vittu, ei! Oh, Mähmäni! Ei jumalauta! What? Niinku! Nyä! Nyä! Noin! Perkele kun nää läilää nää vitu aset. Ai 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 ai! Up. Merry Christmas. Noni, hyvä Mähmäni, suojaa. No hyvä, hyvä vittu mitä settii Mähmään. Noni hyvä, vittu tää kohta on ihan just ohi. No niin, hyvä Mähmäni, hyvä hyvä. What?
Älä mene vittu sen aseisiin yhtään, noni. Aivan loistava, huhhuh. Thanks. No ei mitään. I could use your help. Captain Gordon's on his way. Secure the gates for him, then help him lock this place down. The Joker cannot be allowed out of here. Yes, sir. We're on it. No niin, niin. Prison officer 47. Mä oon herra, mä oon teille herra. Herran mähmäni. Kaivoon pitää mennä, eikö siellä? Shokki. I've been listening to the reports coming out of Blackgate. Everything okay? I should be asking you that. How are you feeling? Well, it's not every day that one's heart must be crudely resuscitated by defibrillation, but I must say I feel remarkably well, considering. Good to hear. Any arrhythmia, let me know immediately. Of course. But honestly, Bruce, I do think you have bigger things to worry about right now. Kuinka tuon auki saan? Aa, lattian läpi. Ei tällaisen kyllä kiinnitä kovin äkkiä huomioon. Mitäs vittu, mihin pitää mennä? Aa, räjäytänpä lattian. Aa, okei. Okay. Tännekö? Kai. Oho, vittu, aina väärä näppä. Joo, tonne päin. Älä nyt perkele mähmäni, lähden riahuun. Nyt mennään. Mähmäni. Something is sending a strong electric current into the water. I should be careful. Jep. No sähän oot mähmäni. Meitä ei sähkö pysäytä ja... Me olemme tosi hassuja tänään. Me olemme täällä tänään tosi hassuja. Okei, hyvä, tonne ei kuulu mennä. Plop. Äläs nyt. Mikä näin? Okei. Töhritään seinät, räjäytetään. Hyvä. Hyvä mähmääni, niin tuhoon ne. No. Vain niin. Miksi tässä ikinä voi kertakaan olla sillä, että siinä on niinku vähän vettä? Sillä on niinku polviin asti. En minä tiedä. Mähmääni, niin sä oot tosi hassu. Sä oot todella hassu. Sä aina vaan hassuttelet, että voit käyttäytyä kunnolla. Plop. Jes, kiitos. Kuinka pitkällä mä oon tätä peliä, kiinnostais tietää. Onks tää niinku, siis onko nyt kuinka paljon vielä jäljellä?